siinä tunteet kuumeni paljon toisin. Ja en tiedä mikä kaikki siinä oli alkujuurena, mutta mennään eteenpäin. No, palataan siihen ehkä kohta. No Topi, mitäs ekajakso oli vähän heikkoa pelaamista kotijoukkoilta, että oltiin vähän askeleen jäljessä koko ajan. Heikki pääsi viemään peliä suvereenisti, voi sanoa. No joo, vielä haluan aloittaa sillä, että jalkapallossa kuulla tunteet mukaan ja välin taklataan ja uudellaan. Se kuuluu peliin, mutta siinä vaiheessa mennään rasistien kommenttien linjalle, niin se ei kuulu urheilu, jalkapallo tai muukaan elämään. Että sen haluan sanoa heti, että se on erittäin tuomittavaa, että jos käydään uutta meidän pelaajien kapinaksi. Se ei kuulu tähän nykypäivään enää. Sen haluan sanoa jalkueen, mutta joo, pelistä sitten.